Morjesta porukka, meikäläisen nimi on tänään, tervetuloa Kesselin perälle. Mulla jäi täältä pari ruuvia ruuvaamatta, mun muistaakseni sitä vahvistimesta. Joo, jäi. Mitäs kokoa ne on? Sais viitoset. Pannahan ne kiinni ja mä tiedän, mennään sitten nukkumahan. Tässä on oikein mitään muutakaan tekemistä on muuta. Nyt tää tekeminen loppuu niinku seinähän tässä sitten, kun sai ton... No, oikeastaan mä oon kyllä grindannut tässä nyt ihan niinku kaikki niinku oikein oikeastikin niinku rahalla ja... Tai työnteolla ja näin, jotta ei ole pelkästään se lottosalakku, mutta nyt on tosiaan tilanne se, että nyt ei oikein oo enää mitään tekemistä sillä niin kuin varmasti ymmärrätte sen. Jotta ehkä me viedään vaan tuolle, mitä kello on? Vittu kun ei vielä ihan viittis mennä nukkumahan. Vedetään tuosta edes makkarat ja juodahan vetet ja... Käydään tupakoimassa ja ihmetellähän maailman menua sitten, että mitä tässä oikein tehtäis. Koska, no, Satsuma tietysti voi viedä Fleetarille. Ei, mutta kun mä oon ottanut siihen sen moottoripirityksen, ei se perävälityksen vaihtohon. Ja sitten niin, että joo, että se maalaa sen jollain hienolla maalilla, ei millään... taiteilijan omalla näkemyksellä, koska mulla ei sellaista ole tehtynä nyt, enkä jaksa ruveta sellaista rustaamaan, koska mä en mitään muuta kuin varmaan kullin kuvan piirtäisin tuohon konepeltiin. Sitten kun katsoo tätä katalogia, niin täällä ei oikeastaan saa mitään sellaista, mitä mä ehkä, no ehkä tämän alustasarjan ralliin, ne mä ehkä haluaisin, mutta kun en mä halua tästä autosta tehdä mitään ralliautoa, kun mä en oikein tiedä, kun mua ei se ralli kiinnosta sinänsä niin kuin paskaakaan. No, ehkä me sitten tehdään semmoset systeemit, en mä oikein. Vittu, ostetaan kaikki. Tää on nyt vähän mennyt siinä mielessä perseilleensä, jotta nyt kun tota rahaa on, niin ei tässä ole niinku mitään mieltä. Mä saan ostettua kaiken ja sen tietokoneen ja... Joo, me tehdään semmonen huomenna, jotta kun tästä aamulla noustahan, niin viedään Teimolle aivan helvetimoinen läjä kaikkia paskaa. Niinku kaikkia paskaa. Jaha, sitten pitää katsoa televisiota. Eipä muuten Jokkea tullut. Mäkin luulen, että Jokke tulee heti kun nukkuu, mutta no, ei se näköjään sitten tullut. Harmillista. Tuohon uhtomahan jonkun kirvehen kanssa, eikö minkä kanssa tuli? Olen minä tähän asiaan ennemminkin törmännyt, mutta en nyt muista ulkoa, minkä kanssa tuli. Tuliko se kirveen kanssa vai minkä kanssa? Onko se kello kenties 2? Oi! Se on 2. Toisaalta vähän harmittaa, että tästä niinku pelattava nyt loppuu. Tämä on ollut tosi kiva pelata pitkästä aikaa. On ollut tosi kiva tehdä niinku videoita pitkästä aikaa tästä pelistä. Mä oon niinku itsekin nauttinut tästä ja on ollut niinku hauskaa. Mutta kaikki hyvä loppuu aikana, ne ei sille vaan voi mitään. No niin, nukkuuko se nyt pari tuntia? Ei! En minä ole mitään rahoja vienyt! Kuule, voitaisko me jutella? Voitaisko me jutella? Ei kai tässä ole kuolema niinku sillä lailla pakollinen. Aaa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 
Joo, okei. Soitetaan heti uudestaan, se, jos se tulisi yhtään nopeampaa. Minkähän se muuten vastaa, kun se sanoo nyt jo seuraavaksi, että se on jo tulossa? Onkohan Vatipään kauppa auki? Halo! Ei oo. Ei oo kauppa auki. Pahus soikohan. Oniin, kotona ollahan. Tänään on torstai. Tänään pitäisi virallisesti tulla Teemolle tavaraa, mutta eipä tullut viime viikon torstainakaan. Otetaan tuosta nyt vähän rahaa joukkoon, jos joku parikymmentä tonnia, kun lähdetään, niin
Mä uskon, että se varmahan niin kuin piisaa sillä lailla niin kuin alakuhun. Alakuhun ainakin. Tai 30 tonnia tai jotain muuta vastaavaa. Mä nyt sillä lailla vielä pitkitän, että mä en ihan vielä lähde suskia treffaamaan. Vaan mä käyn ensiksi tuon auton oikomas, maalaamas ja tekemäs sille kaikki saatanan systeemit. Että saadaan vielä pari hassua jaksoa. Yritetään saada edes sen, tää on nyt jakso numero 61, yritetään saada se 70 jaksoa tästä pelistä. Tai no, koska mä lopetan tän heti siihen, kun se suski soittaa. Tää loppuu siihen, tää ei jatku siitä. Koska se peli tää peli loppuu siihen, niin se loppuu sitten siihen. Piste. Niin 30 tonnia rahaa nyt taskus ja mitäs mä sitten meinasin, jotta me voitais tehdä? Niin joo. Ensimmäisenä otetaan täältä Provise Catalog. Tuolta on nyt kaikki tuolta osastolta. Tuosta rallivanteet. Sitten vaatiiko se nyt siihen rallihin sitten niin kuin nuopannahan tuosta alustasarja rallihin. Kuppipenkit, mokkaratti, nelipistevyöt. Joo. Siitä tulee hyvä lasku tuosta. Laitetaan se tuonne. Sitten ostetaan meille kotitietokone. Vittu muuten. Meinasin jo lähteä ilman työkalupakkia. ei tällä autolla ei lähdetä kyllä ilman työkalupakkia, sitten ei vittu mihinkään. Mä kiinnostaa vähän, että mulla on täällä joku, tiettäkö, joku kauppa, ei ollutkaan. Mä katsoin, että se oli kauppapussi, mutta se olikin toi Jerkanno. Oh, niin. Ei mitään muuta kuin paska tulille. Ei, pitääköhän laittaa ryyppy päälle muuten, joo. Noni, lähde käyntiin nyt vaan. Pahus soiko, joku on rakentanut seinän tuohon viereen. Täytyy sanoa, että tuo, joka täyttää tuon lattiamontuun, se luukku, niin täytyy sanoa, että se on varmaan paras modi tähän. Mitä on? No niin! Nyt kuulkaa. Kyllä kiihtyy. Aivan hulluna. Aivan hulluna lähtöön. Mitäkään musta tuntuu, että tuossa putkistossa on jotain vikaa. Kuulostaa yllättävän kovaääniselle taas. Vittu. Joo joo, siitä niin jaksaa kyllä. Tuolta jostakin tiellä. Ai radio sammuu. Noni. Nyt saadaan lähteä. Ryyppy pois päältä, että kulkoo paremmin. Täytyy sanoa, että täällä ei kuule omia ajatuksia sakkaa täällä autossa. En mä kyllä käsitä, että mikä siinä on. Putkisto on kiinni ja kaikki pitäisi olla ok, niin kauhia saatanan mekka. No, se on. Aina ei voi tietää. Mistä kohdasta oikkuilee. No niin, elikkä ei saatana. Kotia.
Unohtuu nimittäin se tietokone. Unohtuu se perkeleen tietokone. Niin ja sitten pitäis melkein varmahan... En mä tiedä. Mä jo meinasin vähän, että pitäis varmahan tota niin... Koittaa katsella sen... Se... Tuo mikä toinen toi jumaliste? Aivan menee nyt pois mielestä. Niin toi... Joku kulkuneuvo, millä mä pääsen fleetarilta kotiin. No, ehkä mä sitten jää siihen vain pönöttämään niin kauaksi, että serkkupokka tuloo. Älä nyt saatana sinne. No niin. Jos tosiaan maksaa laskut tuosta yhtäkkiä ja ottaa sen ja täyttää samalla sen tietokoneen tilauslapun, niin veis sen samalla sitten postiin. Eikö se olisi ihan semmonen jeppistä jee? Elikkä sieltä... Katsastusaika lähestyy, voi vittu. Joo, mitä sitten? Joo. Tuo. Sitten olikos täällä muita? Ei. Ei ole laskuja yhtään. Mutta että katsastusaika lähestyy. En pidä. Kiitos, että otit käsijarrun pois. No niin, ja sitten uusita yritys kylälle. Uudestaansa kylälle. Onko niin, kun tää auto ei huutasi nyt niin lujaa? Vai onko toi radio nyt vaan niin pitun lujaa? Saattaa olla, että mä kuulen jo harhojakin. Mulla meni korvista semmonen ääniaalto asetus vituiksi, että mä en kuule enää tuota pakoputkien pörinää. Niin hyvin. Pikkuisen kielikeskellä suunta saa mennä. Mutta mä nyt otan sitten varmaan sitä fleetarita vähän niinku kaikki, mitä sitä voi niinku saada. Ja laskelmien mukaan minä kerkiäisin ehkä panna sitä suskia. Sitten ajaa sen jälkeen rallin. Ja... Niin. Vaatiiko se muuten rallihin tuon, että pitää olla tuo turvakehikko pois? Ei kai se sitä vaan. Ei kai se nyt saatana sitä vaan. Ei kun siis rallihin kuin tuohon katsastukseen, vai puhunko mä katsastuksesta, mä en tiedä, mutta täytyy sanoa, että mulla on ajatukset ihan sekaisin, tää peli huutaa mun korvahan aivan vitu. Vaikka tää on niinku, Windowsin volume on tällä hetkellä 12, niin musta tuntuu jotenkin, että mä en kuule edes omia ajatuksia. Tää huutaa aivan perkeleesti. Niin, kyllä kiihtyy! Aidossa Lapin erämaassa, paikkana riukko perä. Aidossa erämaassa, ruikku perä. Eiku hä? Eiku mitä sanot? Hirveän näköinen. Etenkin tämä motivuoto. Saa aikaan, ettei teille sydämen.
äkkiä tuolla se pois. Älä kulkoo meinaan! 160 taulus, saatana! Jonkun rusko on jäänyt tuohon. Nyt olis kyllä aivan heittämällä rahaa pistää ruskohon restaurointimodikin. Ai ai ai. Tai hävitä korttihaille ja kaikki pelit ja vehkeet. Oliko se Jokke tässä silloin? Silloin kun mä oon tehnyt tän Jokke-homman, tai ton varastanut ton sen salakun, niin silloin se ei vielä tehnyt itsellensä mitään. Se on kyllä, oi paska on se siellä. Kepeet mullat Jokelle. Hei! Täältähän löytyy maski. Maski ja yksi vararengas. Löytyykö täältä muuta? Jumalauta, kuulkaa. Tämähän oli hyvä reissu. Kiitti Jokke, hei. Mä en tiennyt, että nää vois olla täällä. Mutta eikös toi maski ja kierroslukumittari pitänyt löytyä sitä jostain vitun metiköstä? Jos mä oikein muistan. Lintuja näkyy. Vai mitä sieltä piti löytyä? Kierroslukumittari ainakin on hukas. Mutta maski täällä oli nyt. Vitut on, täällä on kierroslukumittarikin. No ei ole varmaan vittu mikään ihme, että mä löydän tästä vitun mettästä, minä mä oon tuhannen kerraa käynyt. Ja tällä, nyt ei ollut Tor Edillä minkäänmoista osaa jarpaa tähän asiaan. Ei todellakaan. Ei todellakaan, ei minkäänmoista osaa jarpaa. Jumalauta, Jokke on ne tuonut tänne ennen kuin se on pistänyt itsensä jojohon. Saatana, aivan turhan takia varmaan käyttänyt elämästäni monta tuntia siihen, jotta yrittänyt etsiä tuolta. Kiitos Jokke, kepeet mullat sulle. Kiitti Fyrkistä. Saatana. Ettinyt sitä vitun mettästä näitä vitun tarvikkeita. Nämä vitun tarvikkeet on ollut koko ajan tuossa satana sillan alla ja kukaan ei ole puhunut mulle mitään. Pärjitele! Petoeläimistä, joita täällä liikkuu. Oho, minkä mun peli katos? Mun tuo. Jatkuvasti. Nelinkontin. Ja kun kuka on nelinkontin? Näkyykö sitä muuten ollenkaan tästä, että se on sitten sattu johtaa? Ei. Voi. Voi pahusta. Voi pahus parkaa. No, mennään tästä nyt vain kaikessa rauhassa nyt sinne kaupalle. Kello jo yksi, mun pitäis keritä vielä sinne Fleetarillekin sitten tekemään nämä niin sanotut osatilaukset tai työtilaukset ennen kuin käy mitenkään typerästi. Oi jumala, hyvä jumala. Onneksi olin hereillä. Siinä ei nimittäin olisi myöhälle mennyt, kun olisi pääkallo irti. Pitää muuten tankata. Vittu, löytyy kaikki sälä tuosta. Miten se on mahdollista? Mulle on aina sanottu, että ne löytyisi jostain mettästä ja mä oon siellä saatana kiertänyt perkele teidän kommenttien takia. Saatana. Sitä helvetin metikkyä ympäri, jotta mä löytäisin kierroslukumittarin ja jotakin muuta silippua. Ja ne on kaikki perkele tuolla. GT-kamat. Eihän tässä ole enempää GT-kamaa. Säätänä.
Pääseekö jokin kämppähän nyt muuta? No voi vittu! Tuu itte tekemään. Kuule akku. Et tuu istuu siihen, koska... Ei vittu, et tuu istuu nyt! Ota nyt se saatanan likainen persees vittuun siitä! Sillä pitäis olla niinku ihan kunnon äänen tosta tässä. Eikö siinä oo saatana? Jatka viivalle kuin tikku sontaan! Ei hätää! Meiltä tehoihmeet suoraan nousevan auringon maasta! Tuplakaasari! Peltipakosari ja teovaimen niin... Varmaan niinku tiesitte, että suikot ei oo keksitty. Kaikki jättäkö on just tommosia juntteja täällä junttilassa. Voi vittu, sä olet kyllä persäistä. Ne saatana tullu sua tänne reffaamahan! Mun tää tankatakin tää paska... Vittu ja ovi ja ovi kiinni, saatana! Mun pitää kuule tää tankatakin vielä. Mä liviestän ufokontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viime... Semmosta se on. Oletko tullut ukojen simppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Ukoista vai ufoista? Millainen tahansa, voit aliviestän ufokontaktit ry:n kautta jakaa... Turhaa sä ittees sitä peilistä kattot. Ota yhteyttä meihin... Kauheen näköinen kotka! Tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse... Nää! Nää! Ai. Minkä vitun takia tuo naka nyt piti tulla? Miten mua olisi kiinnostanut pätkääkään nyt? No se saa lähteä mun kanssa tuonne fleetarille, ei sitä se kummempaa ole. Se saa ottaa lähteä mun kanssa fleetarille tosiaan. Fleetari pistää auton taas kuntoon, kato raa on! Ei tunnu mihinään, saat vielä korjatakin mun kanssa siinä fleetarin pihassa vähän laittaa tavaraa tänne kiinni. Uutta GT-osaa mitä löytyy ja... Kaikkia sen sellaista. Teikö oo kivaa? Vittu käsi jarra. Meistä tuttu kauniit rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. No niin! Amerikan tyyliin. Aa, fantastisen hyvää tästä retkeä. Eikö siellä pitänyt olla pissekoppakin tuolla takana? Ota sieltä. Ei oo sitten mun syy, jos kuolet. Mulla on... Vähän kiirustas. Fleetarin paja menee neljältä kiinni. Laitaanko se satana lujempaa Teimokaupan mainokset? Voi vitu vittu. Taidat olla joku fani. Suihkutkin on keksitty. Mä haluan nähdä tuolla fleetarin pihas, kun sä sanot, että kiitti vaan ei vittu mistään. Kävele! Erkki Armas, vaikeudet lyö. Lauta kun kulkoo. Aivan hullu. Kusilaidusta. Vää jännittää! Vyö kiinni, nainen! Ei käynyt kuinka. Joku vielä peljästyy, että tapahtuu jotain. Jos ei itekin äintä pöytä tarvitse, vyöt on heikoille. Aha, hyvin lataa mulle.
taisi jotakin tapahtua. Skylan Phoenixen rallina 39, mittarin 29, seosmittarin 549. Amisot voi, ajoa edestä ja takaa. Öljyn paineekin meni sekaisin. Mikä vittu tän auton nyt tuli? Eiku hei, miksei muuten miksei mikään lisämittari muuten toimi? Mitä vittua? Miksei ne toimi? Pitäis nimittäin toimia. Ai, terve. Mun änkkäri putos tännekään hakemassa. Jännää. En mä ymmärrä, mä oon vetänyt niille johdot ja kaikki noille mittarille. En minä käsitä. Ne on toiminut ainakin ennemmin. Ja nyt ei yhtäkkiä enää pelaakaan. Paska, mikä paska. Voitko mennä paikalleensa? Siinä, kiitos. En jaksa nyt ruveta ruuvaamaan, mä ruuvaan sitten tuolla Fleetarin pihassa, koska mun on oikeasti nyt vaan pakko päästä sinne, niin kello on 4. Joo, heppa! Ei vois vähempää kiinnostaa. Pano helvetti. Mulla on vissiin joku jarru pohjassa, tai jotain muuta. Meni vissiin rengas vähän linkkuhun tuossa pompussa. No ei se mitään, Fleetari saa korjata senkin. Antoo vissiin ripustus vähän myötä. Hyvä pomppu, kuitenkaan kellekään ei käynyt kuinkaan. Että niinku sinänsä ihan hyvä pomppu. Sulla pitäisi olla paremmat äänentoistovehkeet täällä autossa. Mm. Oi, herran aika, joku on siihen ottanut jo. Lyönyt silmällensä. No niin, nyt tämä auto sammuu tähän. Mikä täällä, tämäkö rengas? Tässä on puhki, saatana. Ei jumalauta. Siitä tommonen GT. Tommonen. Sitten tuolta tommonen lisämittari. Sitten otetaan tuolta toi kello helvettihin. Jos se jostain saatais. Mä en ymmärrä, miksi tää pitää mennä näin pitun oudosti. Klokki. Hei. Kello irti. Miksei se vittu irtoo? Onko siellä oikeesti joku vitu ruuvi? Ei kai nyt jumalauta, siellä mitään ruuvia ole. Voiko olla? On siellä oikeesti jumalauta joku ruuvi tuolla takana? On siellä. Sais 7. Erkki armas Hokkanen. Ane. Lähtihän se. Sinne niin kelloja. Uutta se midaria vaan tilalle niin. Ai saakeli. Pikkusen tuosta. Ai ja. On kyllä tosiaan täytyy sanoa ihmeellinen asia, että mihinkä se hävisi se johtosarja tästä. Siinä ei ole enää johtua ollenkaan. Sitten kuitenkin toi rundari pelaa. Vaikka ei sillekään näköjään se mene johtua enää. Mä haluan nähdä toimintaa. Joo, se toimii johdolla. No ei.
vittu ihmeellistä. Size 6. Aha. Mitä kello on? Joo, kerkiä vielä vähän. Hetken aikaa ruuvata. Ei mitenkään kauheen kauaa, mutta kerkiä nyt ainakin hetken vielä ruuvata. Minä ne loput on? Häh, tuolla on yksi. No ne. Seirto siitä. Pannaan se tonne. Sitten tästä. GT-sälä paikallensa. Minäs tää, onko täällä jossain jotain ruuveja? Kai täälläkin on, mutta missä ne on? Se onkin sitten toinen juttu. Se. No ei se nyt tuohon noin vaan voi mennä. No, mä kerkiä sitä katsomaan kyllä. Sitten seuraavaksi maski pois. Se on size 5. Toisaalta tästä tulee rumemman näköinen tästä autosta. Tällä. Vai onko se nyt size 6? Onko toi lokasuojan ruupi? Vittu. En tiedä. Täällä ei näy enää yhtäkään ruuvia. Miten? Joo, size 6. Elikkä se täytyy olla 0,2 vaan kiinni. Mitä autoa on olevanansa ruuvannut niin paljon, ja joka kerta tää yllättää. Sillä, ettei osaakaan. Joo, se oli 0,2 vaan kiinni. Noin. Sitten pannaan tämä. Tää on itse asiassa, tää on mun mielestä rumempi tää GT-maski kuin toi original. Mun mielestä. Pidän tätä rumempana. Tää ei oo yhtäkään niin kivan näkönä. Tai no, hyvin samannäköinenhän se nuo. En mä tiedä. Jotenkin vaan tää jotenkin tökkää silmään. No. Se mitä, onko se toi GT-merkki vai mikä se on? Eikö se on se, että tuossa on ritilä ja tässä on verkko. Toi verkko on mun mielestä paljon kivemman näköinen. Noin. Sitten käydään herran asioon. Oi, oi, kun on viime. Mikä oli pojalla mielessä? No kuulehan nyt. Ei ole kyllä kulta, mikä täällä kiiltää. Kyllä se on ehkä optimismi ja moottorin viritys, ripustusten suoristus, turvakehikon asennus, perävälitysten vaihto. Toi on se vakio, niin otetaan. Otetaan tuo 3900. Sitten ruostevaurioiden korjaus. Pisakaan mulla fyrkat. Toistaiseksi piisaa. 22 tonnia. 33 tonnia. Kyllä mulla piisaisi, jos mulla olisi rahaa. Saatana. Pannahan tuolta. Ei oteta nyt metalliväriä. Alkuperäinen tehtaan erikoismaalaus. Jos mä jättäisin jotain pois. Mitä mä voisin jättää pois? No takaluukku se ei oo kyllä lommua. Eikä konepeltis. Koska se on lasikuitua. Niin... Ehkä näillä tuota niin voitais mennä. Paitsi vittu joo. Tässä, no joo, ne vanteet nyt sitten tulee sieltä. No. Juu, ota toi mun ferkku lainaa, mut ei muista, siinä on pikkasen enemmän niinku sitä pollea kuin tossa sun rakkineessa. Oisit tarkkana sen kaasupolkimen kanssa. Osaat sä automaatilla muuten ajaa? En osaa. Tietysti tässä olisi nopea keino päästä kotia sillä, että ottaisi vain yksinkertaisesti tosta ja vetäisi muutaman pullon viinaa. Mutta joo, josko se nyt sen siitä korjailisi ja toi rengas nyt vähän siinä mielessä vituttaa, jotta kun se on nyt puhki toi rengas, niin
No, kyllä sille keksitään jotakin. Mutta meikäläinen kiittää, kuittaa, kiitos, että olette mukana tsiikaamassa. Moi, summerkaaria. Teemolle tulee uudet vanteet, niin sitten pannaan vain uudet vanteet tässä kiinni. Ja vittu, kun se pitää taas eriksensä tilata se työ, niin se vain vähän ärsyttää se työn tilaaminen taas eriksensä, koska taas pitää sitten odotella eriksensä sitä, että se sen viittii tehdä. Niin se on vähän semmoinen niin kuin, mutta nää on näitä. Meikäläinen kiittää, kuittaa, moro.